Ja minne te menette? Kauhusakki tekee kahviarkussa joka vuosi töitä. Ja kaikki saadut rahat menee hyvän tekeväisyyteen. Mulla on sattumuisen muuntiennätys. Ei kauaa. Just joo. Ei kai taas. Tää pitää lukua kaikista ansaituista rahoista. Jos me päästään tähän, niin voitetaan viime vuosi. Mut jos me päästään tänne, me voitetaan Nefera. Ekat asiakkaat. Mulle pieni sokerivanilja kalmocino. Ja mulle monsteri tripla espresso. Ekstra suklaa rakella ja valkosuklaalla ja nomparelleilla. Kiitos. Viime vuoden saldo on jo melkein ylitetty. Neferan ennätys on pian muinaishistoriaa. Se sun enkkas kaipaa kohta käärin liinat. Tuskin, koska tää on Kliolle. Huonon onnen kalu. Teidän tilauksen! Nefera! Eikö me varmaan rikottu sitä ennätystä? Mm-hmm. Me jäätiin jopa niille velkaa vahingoista. Oikee eeppinen munaus! Toivotonta. Ette kai te aio luovuttaa? Voittoa varten pitäisi saada 500 asiakasta tonnissa. Mä en edes tunne niin montaa tyyppiä. Mut kaikki yhdessä. Riemastuu! Se taisikin tuottaa huonoa onnea sulle.